Joo, pistetään yksi sellainen. Ai, en huomannutkaan sinua. Kaikki mitä tulette näkemään on totta. En ole säästellyt kuluissa enkä vaivannäössä, koska haluan tarjota teille maailmanluokan show. Mitä pikemmittä puheitta, tässä teille Epic 8. Mikä sitten on The Epic 8? Halusimme ottaa selvää, kuka tästä kaveriporukasta onkaan se kovin pelaaja. Testaamme pelaajia erilaisilla haasteilla ja peleillä, kunnes voittaja on selvillä. Pelaajat ovat itse voineet vaikuttaa omiin peleihinsä, mutta heillä ei ole tietoa siitä, mitä muuta on luvassa. Hei, tutustutaan ensimmäisenä paremmin ykkösjakson pelin valinneen Miikan alias Mikey Ramonin sielunmaisemaan. Mun nimi on Miika. Tällä hetkellä pelaan eniten Rocket Leaguea. Suosikkigenrenä oikeastaan tarinalliset yksin pelit. Paras peli, joka on tehty, on ehdottomasti Fallout New Vegas. Mä pelaan, koska se on hauskaa. Vaikka mä nyt en hirveästi stressaa niin kuin mistään ulkomaailman asioista kotona, mutta kuitenkin se on sellaista niin kuin rentoutumista. Koska mä tuun voittamaan Rocket Leaguea, mä oon aika hyvä huijaamaan kaikissa muissa peleissä. Suuri vahvuus on varmasti sellainen tasaisuus ja sitten se, että mä opin nopeasti uusia asioita. Tavoitteena on nousta maailman huipulle jossain pelissä. No ei oikeesti. Tavoitteena on pitää hauskaa pelatessa. Yllättävä fakta minusta. Tää on sellainen juttu, minkä mä oikeastaan pitkään halunnut jakaa koko maailman kanssa. Kuvitelkaa tilanne, että teillä on leivät siinä, leikkelepaketti tässä. Aina tulee oikea määrä leikkeleitä. Se on vaan ottaa siitä ja lätkiä näin. Ja sitten työ. No mä sanoisin, että ei välttämättä pahin, mutta rakkaan vastustaja tulee varmasti olemaan Olli. Voisin kehittyä räiskintäpeleissä, FPS-peleissä. Että niissä mulla on suurimmat avut. Suurin onnistumisen hetkeni oli varmasti se, että mä nyt oletan, että mä olin kuitenkin nopein siittiö. Ilman sitä onnistumista niin ei niinku muita onnistumisia olisi tullut tässä elämässä. Sen mä lasken suurimmaksi onnistumiseksi. Mikey Ramonin päivän peli tulee olemaan mikäs muukaan kuin Rocket League! Seuraavana pelataan eeppinen oheishaaste, jonka voittaja saa valita tiimit Rocket League-turnaukseen. Ensimmäinen haaste käytiin legendaarisella Väinölänniemen urheilustadionilla. Ensimmäisen haasteeseen mä lähden kyllä tosi luottavaisin fiiliksin, että vaikka en ole ikinä pelannut varsinaisesti kuplafutista, mutta futista on tullut pelattua koko elämä. Ja hyvin luottavaisin mielin mä lähden. Koska Mikey Ramone oli valinnut pelikseen Rocket Leaguein ja miehellä on jalkapallotaustaa, haasteen aihe oli selkeä. Harmillisesti Epic 8:in omat rakettibuustatut autot olivat pajalla, mutta onneksi Kuopion kuplafutikselta löytyi tarvittavat pelivälineet. Kuplafutiksen lähden ihan luottavaisin mielin. Parikymmentä vuotta tullut jalkapalloa pelattua, niin olettaisin, että tässä niin kun haasteessa olen suht vahva. Haasteessa pelataan 2 8 minuutin puoliaikaa ja enemmän maaleja tehnyt joukkue voittaa! Kuten Rocket Leagueissä, fyysisellä pelillä voi ainakin horjuttaa vastustajaa ja luoda joukkueelleen maalipaikkoja.
Oranssin tiimin Miikalla, Hudilla, Pekalla ja Mariuksella on ainakin koko ylivoima. Mutta näkyykö se itse ottelussa vihreän tiimin Henriä, Ollia, Karia ja Petriä vastaan? Mulle tuli fiilis, että tää on meidän peli siinä vaiheessa, kun kuulin, että mun joukkueessa on Miika ja Hudi. Enempää ei olisi tarvittu. Oman tiimin suhteen mulla on äärimmäisen kova luotto. Että mä tiedän, että siellä on nopeutta, siellä on voimaa, siellä on massaa. Että en usko, että tulee olemaan mitään vaikeuksia. Kyllähän se vähän jännitti, että vastapuolella oli kuitenkin sitten kokenut jalkapallon pelaaja ja brasilialainen vielä jalkapallomies, niin kyllähän se vähän jännitti, mutta silti toiveikas. No niin, täällä on päästä lisätunnelmiin. Täällä lähtee oranssi ja vihreä joukkue toisen vastaan pelaamassa ja Petri saa purin siinä. Tapahti, että akrataan nurin. Joo, heti siinä alussa muistan semmonen erittäin väkevä mälli suoraan Olli ja naamaan. Ja se kyllä varmasti tuntui. Ei kivalta. Oi, siinä tarjolla sitä Jälleen kerran erittäin maistuva mälli. Siinä lähtee Miika puskemaan ja pottamiin. Ja siellä! Kyllä siellä on Miika laittaa! Ja siinä tosiaan ensimmäinen maali tuli siitä. Siinä oli vähän niinku porukka lenteli sinne tänne tuonne pallojäämälle siihen P-pistettä väliin niin sanotusti. Ja siitä vaan hallittu sisäisyyden sijoitusta nyt takana. Uppoo aina. Siellä on Pekka. Mut syöttää ja Marius ja siellä! Kyllä vain! 2-0 Oransio! Ja toinen maali tuli siitä, että mä olin ite niin hengistynyt, en mä jaksanut sinne lähteä enää hyökkäämään. Onneksi Pekka otti vähän vastuuta, pisti aivan uskomattoman tarkan syötön Mariukselle maali eteen ja sieltähän se vaan napsahti. Pelaamista one-timer siihen, josta Marius teki tämän. Oi ja siellä! Henri pistää! Ja Henri pistää kaventaa tilanteen! Piti antaa kavereille tietysti vähän niinku tikkaria suuhun silleen, että tuntuu niin hyvältä vetää sitten pois. Hudi vasta, Kari, Henri, Petri ja Olli. Petri ja Olli haki. Oi! Ja sieltä! Miika pystyy ottamaan välistä pois ja se on jo 3-1 kukkuluuru. Mitä kuuluu? Sillä heittää Voltingin teki ympäri. No 3-1 maalissahan siinä kävi silleen, että mulla takaresi kramppasi ja jalka vähän heilahti, niin sitten se osui onne palloon. Mutta kaikki laskettu. Ja siellä taas laitetaan ja kyllä laitetaan. Se on hattutemppu. Kukkuluuru, mitä kuuluu? Miika laittaa sinne suoraan oikeaan alapöysään. Tässä kun oli Ollille tarpeeksi monta pusua antanut, niin sille tuli vissiin joku oikosulku aivoihin. Että varmaan 2 tai 3 aivotärähystä oli tossa vaiheessa jo saanut, niin ei peli oikein enää luistanut. Sehän syötti suoraan mulle maaliin eteen, siitä oli pakko rankasta niin sanotusti. Kiitos Olli. Erittäin hyvä syöttö. Joo, ja sieltä sitten kuitenkin tulee, oi. Henri oli melkein pikkusen littaa tästä ja saman tien vetää nurin ja Pekka pallo ja pystyy, ja se on siellä! Kyllä se on siellä! Pekka laittaa vahvasti 5-1! 5-1 ja kun Suomi-Ruotsi peli... Joo, onneksi Pekka kuunteli neuvoja puoliajalla, eli kovaa taklausta ja pallomaali. Simple stat. Tiukka syöttö siinä keskelle, siellä on hyvä idea Hudilla, mutta ei sitä kukaan hyödyntämään ja sitten Valti Petri laittaa 5-2! Joo, kaveri pääsi sitten siinä vähän kaventaa. Hyvä pystysyöttö ja nopea, tuulen nopea Petri kävi viimeistelemässä. Hyvällä vedolla maali. Ei voinut mitään. Ja katsotaan sitten. Kari lähtee sieltä hakemaan Miikaa vastaan. Siinä on titanien taistelu, kyllä röyhittää. Joo, siinä kulmassa oli sitten niinku tämmönen kunnon klassinen titanien taisto. Siinä väännettiin Karin kanssa ja oli hyvin tasaista vääntöä. Kari oli ehkä vähän niskan päällä. Sitten yhtäkkiä tuntui, että selkä retkahti. Lensin aivan kuin ja joka puolta omaa tuumataan selkään ja... Hudihan se siellä nauraa räkätti. Brasilialaisten naurua. Tuumataan selkään ja takkaa eestään tuolta ja sieltä täältä tulla. Sitten Hudi pystyy pistämään sitä palloa liikettä. Ei, siinä tulee keskellä. Miika, se on siellä kyllä! Miika laittaa! Kyllä vaan! Hudi onneksi sitten korjastilanteen syötti mulle siihen hyvin vaikeeseen paikkaan toki, mutta onneksi niin kun oma yksilötaito riitti siihen, että pystyi kantapäälle sitä heittää. Ehkä illan hienomman maali. Tässä vaiheessa peli alkoi sitten olla silleen, että me oltiin kaikki aika kylläisiä, että ei olisi jaksanut enää yhtään maalia. Piti säästellä vähän sitten rankkakisaankin. Siinä mä koitin pojille neuvoa, että miten rankkareita kannattaa vetää, että tulee varmasti maali. Vielä tätä palloja saman teillä te potku.
ylämummo! Se yritykseen sieltä laittaa ja... Oi, yrittää toiseen yläkulmaan tilanteen. Ja yrittää ylämummo, mutta ei irti! Iikka lähtee tekemään 3. suoritusta ja sinnään se menee! Ja potkaisee yli! Siinä viimeinen pari. Molemmat on väsyneitä. Molemmilla painajaloissa. Pään kestävyys on se, mikä ratkaisee. Ja Pekka oli kyllä raudan luja. Ansaitsi voittaa tämän. Miltä se tuntuu, mestari? Mestareitten mestari. Helppo homma. Molempiin yläkulmiin ja silti sitten vasemmalle kulmaan. On niin nättiä tuon kaverin tekeminen tuon. Myös varsinaisella peliajalla taisi tulla yksi osuma, oliko näin? Kyllä. Katoin, että tuossa rankkarilla Petteri oli pikkusen pihalla. Heti nöyryyti, toisella vähän ei onnistunut. Kyllä. Viimeinen uppos, se oli se idea. Mutta se oli hienosti toimittu. Hyvän näköistä toimintaa. Vegimus pääsee siis valitsemaan joukkueet Rocket League-turnaukseen. Sillä aikaa kun Pekka jää miettimään joukkueita, me Miikan kanssa lähdimme hakemaan jakson vierasta Rocket League-maisteria itse Metsän Naurista! No onko sit jäänyt niinku lapsuudesta mieleen, tai mitä aina lämmöllä muistelee, että vitsi, että sattuu ja tapahtuu tai jotain niin? No mä en tiedä miten lämmöllä sitä muistelee, mutta yksi sellainen kohtalokas kerta tulee väistämättä mieleen, kun pelasin Double Dragonia. Okei. Et semmoista. Nyt meillä on täällä Otto alias Metsänauris kyydissä ja lähdetään sitten takaisin studiolle päin. Mistä sä alun perin muuten löysit sitten tän Rocket Leaguein? No toi on hyvä. YouTube-videoitahan mä kattelin ja sitten siellä oli joku Kronovi-video ja Summitin video ja sitten se alkuun tosi paljon räjähti se Rocket League. Niin sitten se tietysti oli YouTubessa niinku suosituksissa sellaisessa, niin mä kattelin jotain videoita, oli sellainen, tää peli pitäisi saada ostettua ja kaikille kavereille, että osta tuo peli minun kanssa, kun mä halusin vaan tuon. Ei kukaan sitten varmaan 4 kuukauden sitä ostanut, niin sitten mä ostin sen itekseen. Kukaan kaveri ei tullut mukana ja aloin pelaamaan. Ensimmäinen peli oikeastaan mitä ikinä edes aloin pelaamaan sillä itekseen. Sanoit tuosta Rocket League-tapahtumista, niin peli on vienyt sua vähän ympäri maailmaa sitten. Joo. Lontoossa mä asuin silloin pari kuukautta ja siellä kävin. Ja sitten Amerikassa pari kertaa ja Kanadassa kerran. Nyt ollaan saatu Metsänauris tänne meidän pääkallopaikalle Eeppisen Kasin studioon. Miltäs nämä meidän puitteet täällä nyt näyttää ammattipelaajan silmään? Nää on niinku ammattilaispuitteet, että ihan oikein näköinen studio. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Me jo tuossa autossa vähän päästiinkin jutun juureen kiinni ja näin puhuttiin siitä, että minkälaista se ammattipelaaminen on ja mitä kaikkea se pitää sisällään. Palataan vielä hetkeksi niihin. Paljonko tulee pelattua Rocket Leaguea viikossa? No ehkä mä pelaan yleensä sellaista 40 tuntia viikossa. Että... Jakautuuko se tasaisesti kaikille 7 päivälle vai jakautuuko 6 sitten 1 vapaa vai miten se Kyllä mä kaikkina päivinä pelaan sillä, että ei oo vapaa-päiviä, mutta ne on niitä päivinä tietysti enemmän kuin toisena. Että...
mainitsit, että sun paras saavutus on toi RLCS:n kakkossija vuodelta 2017. Minkälaista aikaa oli sen jälkeen? No tavallaan kun koko ajan siihen mennessä oli sellainen niin kasvanut ura, että ei se ollut sen erikoisempaa kuin silloin aiemminkaan, mutta kyllähän se aina tuntuu hienolta, kun pääsee niin askeleen pitemmälle niin tässä uralla. Että olihan se sillä niin kuin, en mä nyt tiedä tuliko siitä mitään sellaista niin isoa boostia, mutta kyllä se tuntui, että jos siellä oli siellä kisoissa, missä tultiin toiseksi, niin oli jo tosi paljon ihmisiä, jotka niin kuin kannatti meitä ja huusi meitä. Mitäs toi kommunikaatio? Miten isossa roolissa matseissa se on? Et miten paljon esimerkiksi sulla on tapana jutella mikkiin? Onko se sellaista niinku jatkuvaa papatusta vai tuleeko niinku pidettyä pitempiäkin hiljaisia hetkiä? Vai? Se on vähän niinku oikeassakin urheilussa, että tietysti mitä enemmän sen parempi, ja musta tuntuu ainakin itsestä, että mä oon tosi hyvää kommunikoinnissa verrattuna muihin. Joo. Se on ehkä mun vahvuuslajeja, yksi niistä. Niin mä koitan niinku koko ajan antaa sellaista informaatiota, missä olisi hyötyä sille niinku tiimiläisille. Ja sitten tietysti kaikki hyödyllinen, niin siitä puhutaan, mutta ei, jos on jotain ihan hyödytöntä, niin sanotaan vaan, tai ollaan sanomatta mitään, että sit se vaan haittaa, että kuulee peliä. Niin. No, oliko sit jotain silloin, kun sä itse aloitit pelaamisen, niin tuliko vastaan jotain semmoisia hienoja trikkejä tai muita tämmöisiä, mitä sä aloit itse treenaamaan sit silleen, niin kuin, että huomasit, että joku kokeneempi pelaaja, että vitsi se käyttää tuommoista, toi on tosi hyvä, että kannattaa itsekin käyttää. Nämähän on tällaisia, että koko ajan sillä niin kuin silmät ja korvat tarkkana, että mitenkä muut pelaajat tekee, että jos tapaa vaikka häviää jollekin ranked-pelissä, niin sitten siitä katsoo vaikka replayn sitä pelistä, että kun se pelasi paremmin kuin minä, että mitä voisi ottaa sen pelistä itselleni. Että tavallaan niin kuin kopioi muiden pelityylejä niin kauan, että on parempi kuin ne kaikki. Onko e-urheilijoilla vakituiset kuukausitulot myös turnausten ulkopuolella? Se vaihtelee aina tietysti eri e-sporteissa on eri suhde, mutta Rocket Leagueissa ainakin varmaan suurimman osan, jos ei ole ihan paras tiimi tai toiseksi paras tiimi, niin suurin osa tuloista tulee siitä palkasta, mikä organisaatio antaa. Niin sitten se on niinku sivutulo, mitä voittaa. Mites, oot sä joutunut ikinä perustelemaan omaa e-urheilu-uravalintaa ihmisille? Eli siis, että tuleeko paljon kommenttia, että hanki poika oikea työ? No, noitahan tulee ihan päivittäin, mutta se on yleensä vain kavereilta, että niin just, minusta se on vähän vanha vitsi, mutta niistä se on vielä hauska, niin antaa huilla. No onko ikinä tullut vastaan vielä semmoista niin jotain tämmöistä niin tietokonepsykoosia, että on niin tuntunut siltä, että nyt tästä kierteestä on pakko päästä pois, tai jotenkin niin syvällä siellä jossain niin bittiavaruudessa, että tuntuu, että tämä niin ns. Todellinen maailma tässä ympärillä jotenkin meinaa niin päästä hyppysistä. Ei se ole ehkä sillä lailla tuntunut, että niinku, ei pääse sitä irti, vaan on enemmänkin tuntunut, että joutuu edistyksiin ihan vaan sen takia, että on töissä just silloin, kun muut kaverit olisi pitämässä hauskaa jossain tai ei pääse johonkin tapahtumaan, minne tosi paljon haluaisi mennä, mutta nämä on niinku päätöksiä, että valitseeko peliuraa vai kavereiden kanssa hauskanpidon. Mut mitkä olisi semmoset kaikkien aikojen top 3 pelit? Kolmanneksi menee varmaan ehkä FIFA, toiseksi menee varmaan World of Tanks, sitten ensimmäiseksi menee Rocket League ihan kirkkaasti, ei paha mitään. Joo. Rocket League on peli, jossa pelaajat ottavat areenalla mittaa toisistaan rakettiboostatuilla autoilla jalkapallon parissa. Yleisesti peliä pelataan turnauksissa 3-3 muodossa, mutta mukana on myös muita pelimuotoja. Yhden pelin pituus on 5 minuuttia ja pelin voittaa joukkue, joka tekee enemmän maaleja siinä ajassa. Muita erikoissääntöjä ei pelissä varsinaisesti ole. Ammattilaispelaajan tunnistaa erittäin hyvistä pallon käsittelytaidoista niin maassa kuin lentäessä. Tiimitaidot ja kommunikaatio ovat erittäin tärkeässä roolissa. Joo, eka peli on tosiaan eessä ja tiimikaveriksi sain Henrin. En ole Henrin kanssa koskaan pelannut mitään peliä. En tiedä, miten paljon Henri on pelannut Rocket Leaguea. Tiedän, että on niin tuhansia tunteja muita pelejä. No Miikan minä halusin tiimikaveriksi ja sehän se tuli sieltä, että konkari pelaajahan kuitenkin. No en ole varma sitä eka pelistä. Kuulematta, että me pelataan Miikan vastaan heti alkuun, niin en tiedä.
ensimmäisen pelin lähden ihan hyvällä fiiliksellä, mutta valmistautuminen on sulkunut vähän parempaa lahville ja muuta. No niin! Tervetuloa kaikille myös tänne minunkin puolesta. Olen Sami, ystävä Spartanen ja selostan, niin kuin kaikki tietää ennakkoon, The Epic 8-sarjassa näitä kaikkia pelejä täällä. Ja minulla on täällä vieressäni niin itse Rocket Leaguean meisteri Otto Metsänauris. Tervetuloa vaan tänne mukaan selostaman puolelle ja selostajaksi tähän meidän meininkiin. No me lähdetään katsomaan ensimmäinen peli, eli meillä on ensimmäisessä pelissä Porto, toisella nimeltään Henry, Mikey Ramon, toisella nimeltään Miika vastaan Flankis ja Petri, eli Hudi ja Petri. Ja tässä ensimmäistä peliä pelataan Tokio, mikä sitä oli tää? Neo Tokio mapissa. Peli on tällä hetkellä 0-0. Ensimmäinen minuutti on pelattu jo tästä 2 vastaan 2 jännitysnäytelmässä, jossa painetaan ensimmäinen peli. 4 pelaajaa pelaa toisia vastaan 2 vastaan 2, ja niistä otetaan parhaimmat pelaajat, jotka pelaa sitten semmosen finaalipelin, ja siitä päästään 1v1 loppujen lopuksi. Miten paljon on Metsänauris merkitystä tuolla mappikontrollilla niin sanotusti tässä? No ehkä näin Pinsaran on, niin merkitystä voi vaikka olla koko ajan omassa päädyssä, jos pääsee ilmaiseksi tekemään vastahyökkäysmaalin, mutta kyllä sitten... Ja sieltä Mikey Ramon pistää kyllä heti 1-0. Oranssi tiimi pääsee johtotilanteeseen, kun 2 minuuttia 48 on kellotaulussa tällä hetkellä jäljellä. Todella näyttävän näköinen maali, pääsee kikottamaan siinä. Kuka se oli? Petri oli ottamassa vastaan, mutta ei saanut sitten sen enempää siinä aikaiseksi puolustettua tuota. Siellä pallo pyörii aika vahvasti ja sieltäkö se tulee ja Mikey Ramon, tämä kaveri, joka oli vetämässä itse asiassa pre-peleissä siellä kun pelattiin kuplafutista, niin Mikey Ramon teki hattutempu ja nyt näyttää vahvasti siltä, että Miikalla on pallo hallussa myös videopelien kentällä. Todella näyttävän näköistä toimintaa. Tuo autovalinta, mitä oot Metsänauris mieltä tuosta autovalinnasta? Juu, ei jatkoa. Ei jatkoa, selvä. Stunti seis, aivan. Mikä on? Mä oon katsonut paljon noita pro-pelejä itse tästä ja oi, ja katsotaan sieltä, ei piste, melkein ja Porto tulee ja hattutemppu 3-0. Kyllä Flankis ja Petri on tällä hetkellä helisemässä. Mä katsoin, että pro-tasolla on ilmeisesti aika paljon merkitystä sillä autolla, että aika paljon pelaa, millä Porttikin pelataan auttaa. Joo, kyllä tää on tää Porto-auto minun itsekin valinta. Kyllä sitä joskus vaihdellaan, mutta suuri osa niin käyttää ottaneen. Kyllä. Nää ilmeisesti Proto sanoo, että se on aika semmonen all-rounder, vähän niinku reachia paljon ja pelattavuus on semmonen mukava. Ja sitten Mikey Ramon pistää se hattutempon, voi että. Nyt on kyllä Flankis ja Petrillä ja siellä Mikey Ramon pistää pikkusen Panteria sieltä, kun vähän rekt laittaa siihen chattiin. Pystyy pistämään pikkusen kaverille vähän serviä sinne. Mites tää startti niin Metsänauris sinun mielestä, että on paljon katsonut noissa pro-peleissä sitä, että moni lähtee ihan suoraan kaikki all inin tupla, miksikä sitä sanotaan flipillä päälle siihen, että pääsee mahdollisimman nopeasti koskea siihen palloon. Ja kato, porttaa tällä yksin, mutta ei, mene vähän se oivaltumakin. Ramon tuleeko sieltä? Ei pysty sillä maalilla todella tiukka tilanne ja Mikey Ramon tekee jo 4. maalin putkien. Porto ja Miika johtaa 5-0 tätä ensimmäistä peliä ja siellä heitetään taas serviä chatti, että taas on tämä Tosmani on tuollainen siellä ja Porto melkein pistää siitä suoraan one-timerilla sisään, kun Miika pistää syötön Portolle, mutta ei saa finishattua sitä loppuja. Flankis työntää täysillä sinne oranssiin päätyy, mutta sitten Petri pelataan ulos ihan kioskille tosta tilanteesta ja siellä on taas tämä maali kuningas painamassa pitkää päivää katorajassa ja 9 sekuntia jäljellä tällä hetkellä. Petri lähtee puskemaan paljon. Flankis, tuleeko? Ei tästä melkein. Katsotaan pallo lentää ilmaan. Saako sitä vielä ajaa ulkopuolella? Ei, pallo pysyy edes ylhäällä ja siellä on Miika kenolla ja ensimmäinen tiimi oranssi voittaa Porto ja Miika. Lopputulema oli palkossa, oliko 7-0. Aika vahvan näköinen suoritus. Jos näitä pisteitä katsoo, niin kyllä se on ehkä yksi äijä, joka on kantanut tässä pelissä. Todella paljon. Paljonko yleensä, jos pistetilanteita on tuolla tiukoissa peleissä, finaalissa kahtona, niin paljonko siellä on? Kaikki on alle 100 vai? Se on, jos ei mene tonne jatkoajalle, niin kyllä ne on siellä 200–400 oli yleensä sellainen aika keskimääräinen privaatepeleissä. Peleissä, just näin. Miltä se noin niin ammattilaisen silmin näytti toi
ensimmäinen matsi? Aivan älyttömän kaunista. Ei pysty sanomaan. Meinas tulla aivan kauheita aluksi. Aivan kaunista. Aivan kaunista. No, jos sä olisit itse ollut siellä pelaamassa, niin olisiko nyt ollut selkeästi jotain semmoisia juttuja, mitä sä olisit lähtenyt tekemään toisin? No, kaiken. Kaiken? Ei sillä hirveästi hyviä juttuja ollut. Ei hirveästi hyviä juttuja. Olen ihan luottavainen tähän mikä tiimi itselläni sattuu, että luulen, että Olli on ihan hyvä pelaaja. Ekaan peliin lähden kyllä ihan luottavaisin mielin, että itseltä löytyy ainakin skilliä, että katsotaan vaan, että jos tiimityöskentely toimii, niin pitäisi onnistua. Toinen peli käyntiin, jossa on tällä hetkellä Quatrium Pekimus vastaan Karpe ja Olli Ramon. Pekimus on nyt pelaamassa toisessa joukkueessa, joka voitti kuplafutiksen ja pääsi päättämään nämä tiimit. Katsotaan, onko Pekimuksella mitenkä hyvä tatsi ollut näihin pelaajiin. Valitko oikein pelaajan omalle puolelleen ja katsotaan vaikuttaako se lopputulokseen. Lähdetään aloittelemaan tätä jännitysnäytelmää. Pelaajat on itse tällä hetkellä serverillä ja käynnistetään peli. Ja sieltä ensimmäinen pallo lähtee. Katsotaan, siellä Quatrium ottaa vahvasti heti ensimmäisen startin. Sieltä saa pallon haltuun ja lähtee suoraan puskemaan vahvasti sinne vastustajan alueelle. Niin kuin tuossa äsken puhuttiin Metsänaurin kanssa, niin tämä Octane on ollut tuossa aiemmassa pelissä tänään voittavassa joukkossa. Katsotaan, miten paljon sillä on merkitystä nyt tässä. Katsotaan, siellä startti on vähän se, että kaikki pyörii siellä pallon ympärillä tällä hetkellä. Ja nytten Quatrium lähtee puskemaan sitä vahvasti. Nyt Mariuksella on aika hyvä tatsi tähän peliin. On tainnut itse Pekimus tietysti valita tämän pelaajan tiimiä. Pekimus pääsee sitä avoimesti puskemaan. Ja on iso kokoisella kaverilla on myös iso kokoinen auto tällä hetkellä alla. Katsotaan, siellä boostit on nyt vähän kaikilla vähän niin ja näin. Oli paljon puhetta tuossa aiemmassa pelissä tuossa boostin merkityksestä tässä pelissä, niin oletko mitään mieltä asiasta? No kyllä se on. Boosti on vähän niinku valtaa tässä pelissä, että jos vastustajalla on 100 boostia ja sulla on 0, niin se aika peli menee siinä vaiheessa. Maalivaadillakin on ilmeisesti aika paljon merkitystä sillä, että onko boostia vai ei. Niin. Ei pysty oikein torjumaan muuta. Kyllähän se käytännössä, vaikka olisi 0 boostia, niin jokaisesta kohdasta maalia pystyy torjumaan, jos on vaan oikeesti sijoittuu. Aivan. Mitä muuten Metsänauris on myötä siitä, kun siellä on tilanne, Olli Ramon ei saa laitettua palloa maaliin, se käy niin siinä huulilla. Ja ei kumpikaan oranssissa ole edes kontestaamassa tuolta, niin oli just sanomassa sitä, että mikä merkitys sulla Demolitionilla on sitten loppupeleissä. Onko siellä joku jyyrä, joka ajaa kaikkien yli vai? Kyllähän se alkaa vähemmästäkin ärsyttämään, varsinkin jos on vastustajat sellaisia, että helposti tilttaantuu, niin aina kannattaa vaan mennä demomaan. Ja tietysti vaikka ei tilttaantuskaan, niin aina kannattaa, jos on niin mahdollisuus, niin aina pitää mennä demomaan. Se on tietysti aina vastustaja pois pelistä hetkeksi aikaa. Voiko siinä sanoa, että siinä on vähän niin kuin sellainen erikoistilanne sillä hetkellä? Se on vähän niin kuin jäähysait, mutta se on aika lyhyt vaan, että pitää heti päästä iskeä. Et se ei kuitenkaan ole mikään semmoinen peliä muuttava tekijä. Niin. Se on vähän niinku antaa tilaa enemmänkin kuin paikkoja siellä itsessään sillä. Kyllä. Oi, siellä mennään ja Karpo laittaa ylärimaan, mutta ei saa sitä maalia. 2 minuuttia jäljellä tätä toista. 2 vastaan 2 peli. Omaa pasea. Sieltä tulee pitkä veto, joka ei pysty Pekimus menee itse asiassa ohi. Näytti aika vahvasti siltä. Mitenkä toi pro-tasolla kismittää, kun se pallo lähtee menemään, se on ihan varmasti menossa ja sitten kaveri tuleekin ja tsuikkaa ohi se pallo. No, kyllä se on melkein noissa kovemman rangin peleissä, että jos ei ole ihan täydellinen veto, niin kyllä siellä joku kerkee aina torjumaan. Joo. Et ei semmosia pitkä päättyy vetoja harvemmin onnistuu. Ei oikeastaan. Jos ei ihan niinku 3 hyökkää, huomaa, että 3 hyökkää sitten vettää tyhjää maalle, mutta yleensä sinne kyllä kerkee takaisin puolustaa. Kyllä. Mites toi aerial controlli, siitäkin on jotenkin pro-pelaajien kuullut sanomaan, että siellä aika paljon käydään pro-peleissä myös taistelua tuolla ilmoissa pääosin. Kyllähän se tässä nyt on jo niin paljon kehittynyt kaikki pelaajat, että jos et on nopea ilmaan, niin sitten on häviäjä tiimissä. Että just. Aina tärkeintä pitää pallon vastustajan puolella, varsinkin niissä ilmoissa. Boostit ja ilmalennot on tärkeitä. Katsotaan, tässä on vielä 40 sekuntia jäljellä. Näyttää, että nähdäänkö me ensimmäinen? Ei nähdäkään, kun sieltä Karpo laittaa suoraan ja siellä kuuluu ja tänne huoneeseen tuuletus, kun Karpo laittaa 1-0, kun 33 sekuntia on pelitaulussa aikaa jäljellä. Aika hyvin pistää sieltä Pekimuksen ohi. Pekimus ei oikein pystynyt tekemään mitään.
tossa tilanteessa. Hyppää täysin ohi ja sitten Kari pamauttaa sinne alapörsään niin sanotusti. Ja 30 sekuntia aikaa. Kuinka monesti olet ollut tässä 1-0 tappiotilanteessa Metsänaurissa? Aika monta kertaa, liian monta kertaa. Montako kertaa on tullut comeback? No, ei se nyt tässä ole ihan mahdottomuus. Kyllä varmaan sellainen 10% ainakin on chanssit, että tosta vielä voitetaan tää peli. Ehkä 20% mahdollisuus, että siitä vielä tasoittaa. Kyllä. Katsotaan, nyt on 5 sekkaa enää tässä jännitysnäytössä aikaa. Ja siellä Marius lähtee kuljettamaan, kun pallo jo ilmassa, niin se päättyy siihen, että Olli Ramon ja Garpo ottaa 1-0 johdon ja vie voiton tästä pelistä 1-0. Ja kun pistetaulua katsotaan, niin Kari oli siellä puolustava osa tässä pelissä, sinisessä tiimissä, mutta silti teki sen ratkaisumaalin. Ootteko te valmiina? Mun piti vaihtaa oikeesti nää kledjut tosiaan. Saattaa tulla hiki tässä. Pitää olla yköset päällä. Mennään finaaliin kai te sen tiedätte. Kyllä te sen tiedätte, kun tarvii kertoa teille siitä se yhtään se enempää. Viimeinen ja se kruunaava peli. Metsänauris vastaan meidän Epic-Gaten oma Mikey Ramone. Ja sieltä lähdetään ensimmäiseen palloon tätä jännitysnäytelmää. Metsänauris vastaan Mikey Ramone. Miten tässä käykään? Siinä Metsänauris pitää hyvin defenssiä päällä, mutta Mikey Ramone selkeästi ottaa sieltä haltuun keskialueelta. Saa pallon työnnettyä sinne Metsänaurin päähän, mutta Metsänaurilla on boostit täysillä ja lähtee puskemaan suoraan Mikey alueelle. Siinä boostit hakee lisää boostia ja siellä on reple päällä, mutta Mikey pystyy estämään sen todella hyvin. Ja nyt mutta Metsänauris pelaa todella vahvasti sinne maalille ja 1-0 tärähtää tauluun, kun Metsänauris ottaa siitä ensimmäisen pisteen tästä jännitysnäytelmästä. Voi veljet, taivas varjele, mitä tässä on meillä vielä luvassa. Metsänauris johtaa 1-0. Pystyykö Epic-Gaten oma sankari, tämä Rocket Leaguean vahvin Epic-Gate-pelaaja Mikey Ramone pistää Metsänaurisen hanttiin, kun siellä Metsänauris on taas siellä Maikin maalilla, mutta Maiki on vahvasti ottamassa vastaan, mutta tuletus Metsänaurilla on liian vahva. Ja 3-0, niin kuin siinä näkyy, Maiki yrittää pistää hanttiin, mutta ei pysty estämään Metsänaurin pallokontrollia. Tai maalille päin, että tässä saataisi edes yhtä maalia, mutta siinä Reple hyppää, boostaa, heittää voltin ohi pallosta ja Reple kuningas. Nauris itse. Metsänauris siellä vastustajan omassa päässä. Metsänaurilla on todella hyvin tuo pallokontrolli tällä hetkellä hallussa. Ja ei anna yhtään armoa Epic-Gaten omalle sankarille. Metsi minuuttia menty. Nyt voi olla aika kuolettavat lukemat, jos ei Miika saa tässä minkäänlaista kontrollia. Ja voi nyt tulee korkea pallo taas vaarallisen näköisesti ja se menee suoraan yli. Metsänaurilla on täysin hallussa. Niin kuin näette, Suomen paras pelaaja näyttää, mitenkä tämä peli pyörii. Aerialilla, oi miten on hallussa. Ei, ja taas näyttää, että Aerialilla mennään ja sieltä se vahva Miika on ihan kioskilla. Toi taito, tämä kaikki mitä katselette nyt minun kanssani ja minä näen tällä hetkellä on niin kaunista katsottavaa, ettei mitään järkeä tällä hetkellä. No Aerialit, kaikki miten hyvin pallokontrolli pysyy. On enormous. Oi, ja sieltä laittaa taas vahvan. Katsotaan, saako yhtään maalia aikaiseksi. Mikey Ramone ei saa näköjään ollenkaan, vaan se tulee kuun reple. Katsokaa siinä Metsänaurista esittelettä. Katsokaa pojat, mitenkä meikäläisellä tämä pallo pysyy hallussa. Niin ihan sama, mitä mä teen. Heitäkö mä stopparin, heitäkö mä tuonne ilmaan maali yli ja Aerial, pam. Ja se on aina siellä.
Se on aina kohti maalia, todella vaikeassa paikassa. No, on todella vaikea saada tuolta yläriman korkealta kiinni, kun se pallo tulee eri kulmista. Siinä pitää ajoittaa todella hyvin. Ja Miikalla, Mikey Ramonella ei ole mitään toivoa, mitä siellä tapahtuu. Tuli vähän ehkä bukin tyylistä. Vai onko se vaan taito? Onko se vaan taitoa? Nyt olisi kyllä niin ihana nähdä tästä 1-0 maali. Mutta se vaan saattaa olla, että Mikey Ramon pelaa todella passiivisesti 10 aikaa. Ja sitten siellä näyttää siltä, että oi, että kun esitellään ja herkutellaan. 8 sekuntia aikaa, arma aika Mikey Ramon, taas Mikey Ramon ajaa ohi ja yli. Ja vino ja peli päättyy. Voittaja Metsänauris. Ja Tylyt oli lukenut GG has been called in the motherfucking chat. Well played, close one, yeah for sure, I'd say. 17-0. No niin, nyt on sit eeppinen pomo battle käyty läpi. No miltä se nyt tuntuu? Siis oli se hienoa. Vaikka katsoo tätä tulostaulua, niin oli se siis tosi siisti juttu. Sä oot kuitenkin päässyt oikeesti niinku kovan tekijän kanssa lyömään niinku kun yhteen. Ei vielä nämä omat rankit riitä ihan tonne asti. Näitä jätkiä tulisi vastaan, niin mahtavaa, että pääsi tässä nyt. No, mitäs meidän special guest star Metsänauris, miltä se tuntui? Mä tiesin jo etukäteen, että siitä oli tosi kova matsi, että piti kaikki keskittyminen laittaa siihen, mutta kyllä siinä kuitenkin ehkä vähän sai niinku sellaista yliotetta siinä alussa, niin sitten se lähti rullaamaan siitä, mutta tosi paha olla. Joo, kyllä siinä... Pakko on yhtyä tuohon, että niinku, kyllä sen selkäranka katkesi siinä jossain 13 sekunnin kohdalla. Että... Et kuitenkin niin pitkälle, et 13 sekuntia. Sen jälkeen se oli sitten vähän niinku alamäkeä siitä. Joo. Mites sä vaihdoit näppikseen ja hiireen jossain vaiheessa? Halusitko vähän lähteä niinku freestylaamaan, testailla vähän uusia juttuja vai oliko se enemmän semmoista pientä niinku almupalaa kaverille siinä vai niin? Täällä oli niin hienot näppäimistä, että oli pakko päästä kokeilemaan vähäksi aikaa. Ei siinä kyllä kovin hyvin käynyt, mutta päästään kokeilemaan. Ja voitto ei ollut uhattuna siinä. Vieläkö on herroilla jotain mietteitä tästä? Tää oli aika hieno ilta. Tää oli kyllä. Kiitoksia teille. Mikey Ramon ottaa Tylyn kylmän suihkun Metsänaurilta tässä meidän Grande-finaalissa. Varsinaisen turnauksen voittaja Mikey Ramon voitti siis Porton 7-1, pääsi haastamaan meidän vieraamme Metsänauriin, joka nyt laittoi kyllä aika tylyt lukemat taululle, voisi näin sanoa. 17-0. Ja me etenemme siihen pisteeseen, että tämä haaste, tämä peli, Rocket League, on puhallettu purkkiin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tästä etenemme seuraavan pelin, mikä todennäköisesti tulee olemaan Overwatch, mutta se selviää seuraavassa jaksossa. Tässä se nyt siis oli ensimmäinen ikinä The Epic 8-jakso. Seuraavassa jaksossa on Mariuksen päivä ja pelaamme Overwatchia. Skills learning you that hold your life 10,000 hours past seems like an eternal grind. Underneath the fine keeps trying to make you stop, but if you do then someone else on the top. The ultimate strong, the will intact. Just some games to play and force to bitch left. This is the Epic 8 with forge and roll fate, so gather around and watch us play. This is the Epic Showdown. Lives won't be the same. It's time to hit the stage and dominate. Really I'm not talking about GG, I'm not to play. This is the Epic Showdown, our ultimate destiny.